Halmeen muuten, joka nyt ei ihan hirveästi maaleja ole tehnyt, teki tuossa Suomen Cupissa TPS:n 3-5 vastaan maalituko. Sarja nyt olisi siellä menossa. Tästä pitää tehdä ja Meriluodon maali, ja kyllä hän tekee. Näin Ilves tulee maalin päähän 2-1. Erinomaisesti rakennettu tilanne. Tuko Murus. Takaisin Sarille taustalta Mäenpää, huono syöttö, siihen pääsee VPS katkoon. Tete Jeng joutuu Siiran jyrämäksi, Siira etenee keskustaan, pelaa Meriluodolle, Meriluoto pääsee laukkomaan ja siitä tulee Ilveksen ensimmäinen maali tähän otteluun. Tuure Siiralta loistava esityös ja kliininen. Almeen. Kosketuksen eteenpäin, sitten lähtee keskitysboksiin, se tulee siihen Meriluodon paikka, ja Kai Meriluoto jatkaa. Maali virettään myös tässä ottelussa. Ilves siirtyy 2-1 johtoon, ja Kai Meriluoto maali. Ei pääse SJK nyt tämän pidemmälle, Meriluoto pallo väliin, ja sitten on Meriluodon mahdollisuus, ja niitä tämä ottelu pakettiin. Meriluoto yksi läpi, ja siitä viimeistely. Ilves johtaa 3-1. SJK ei löydä avaimia murtautua laikaa maalipaikalle ja Ilves pääsee rokottamaan. Tänään muutamankin otteeseen ja nyt hän pääsee katkon lisäksi vielä itse laukomaankin. Arifille löytyy nyt tilaa. Hän näe lainaa palloa Meriluodolle ja siinä on Arifin paikka, tolppa! Ja paluupallo niittaa Meriluoto maaliin. Ja näin Ilves siirtyy johtoon Kai Meriluodon kauden 5. Tuko. Arifi lähtee etenemään. Loistava pallo Ollilalle. Meriluoto on keskellä. Ollila syöttää. Meriluoto niittaa. Ja Ilves ottaa 2-1. Lippu pysyy alhaalla. Tämä tilanne ei ole paitsio. Ja aivan... Nyt Arifilta hyvä syöttö. Ja Pennanen pääsee juoksemaan linjaa vastaan. Pennanen laitaa. Meriluoto. Meriluoto kääntää oikealle laukoon. Ja näin johtaa Ilves peliä 1-0. Kai Meriluoto oikea jalka puhuu ja se on Meriluodolle kauden 7. osuma. Ja se on kyllä tyylikäs viimeistely. Lindeman ei ehdi tähän junaan. Jukkola tulee taustalta ryövää pallon. Pennanen. Kukkupallo boksiin kohti Tukoa. Pitkänen katkaisee. Kakkospallo Meriluoto. Meriluoto pääsee puskemaan ja puskee tilanteesta maalin. Forsman venyttää kaiken vartensa tuohon palloon, mutta pallo löytää tiensä. Meremenko. Nyt sitten paha liukastuminen. Cetre jää sinne kenttäpintaan. Loukkaa tilanteessa vähän itseään. Meriluoto ja 1-5. Ei ole tilanne paitsi ja lippu pysyy alhaalla ja nyt onnistuu. Nyt onnistuu. Kai. Lindeman voittaa tämän. Nyt keskustaan. Manga katkaisee. Ahiapu menettää pallon keskialueella ja Sar pääsee hieman vauhtia nostamaan. Meriluoto vastaa keskustaan, ei pääse kuitenkaan laukumaan. Pennanen taustalta, Pennanen iskee tilanteeksi 3-1. VPS-puolustus ei pääse palloon, ei millään. Kupi ööst mykki uppotoneerot, vill ha mykki bolli föttena, kan också få den på djupet. En relativt snabb, men har blivit ganska utmanövrad i den här första halvleken. Vi ska se här nu då Pennanen. Pennanen med ett fint skott och skjuter! Och vilken tavla! Vilken tavla! Av Jan Filion!